pölyistä ja röykkyistä rallitietä. On ensimmäinen ralliaamu ja ensimmäinen erikoiskoe. 14 kilometriä pitkä Kariplo. Reitille starttaa numerolla 1 Pettekka Lanssialla. Numerolla 2 tulee tässä kuitenkin Murafieri. Numerolla 3 nimimerkillä ajava Tony. Ja neljäs Lanssia on TM-johdossa olevan Kaponen. Automerkki vaihtuu ja samoin kuljettajan kansallisuus. Tulee Henri Toivonen Suomesta. Ja autona siis Porsche. Nelivetosuhuista huolimatta auto oli vain takaa raapiva. Numerolla 6 tulee Seratto Opel Manta 400. Ja sitten tulee sopivan salanimen itselleen valinnut laki, eli onnellinen, Ferrarilla, jonka tyyppimerkki on 308 GTP. Amerikasta asti on Audin tuonut herra nimeltään Buffon, kartturinaan Wilson. Buffonhan tunnetaan Amerikan mestarina, joka nyt hakee tuntumaan Euroopan tasosta. Numerolla 10 tulee puolestaan Espanjan mestari Servia Opelilla. Kovasti on kansainvälistä meininkiä, silti pienen Suomen Toivonen on katsojien suosikki. Tämän EK:n voitti kuitenkin Attilio Pettekka lyöden henkan 4 sekunnilla. A-ryhmän nopein oli ehkä yllättäen Ruotsin Wolettia Stefansson, joka voitti Strömbergin 2 sekunnilla. EK2 sattuneen Pettekan rajun ulosajon takia EK peruttiin ja näin olemme EK3, jonne numerolla 2 saapuu Budapieri. Seuraava lanssia on Toni. Tässä Toivonen saa taas aplodit, vaikka pätkä ei mennytkään aivan nappiin. Parhaan ajan tällä 13 kilometriä pitkällä Cartierin EK:lla ajoi Kaponi Lanssialla, henkan ollessa vasta 7. Ferrarilla ajanut laki oli 3. Peruutetulle EK2 jäivät voittajaehdokkaista myös Italian nuori lupaus Sinotto Audillaan. Sinne jäivät myös Suomen Saarinen Lehtosen kanssa Opelin heitetty etupyöränsä menemään. Tässä kuitenkin toinen Audi vielä mukana, se on Buffon. Vaikka katsojat ilmeisesti luulivat sitä Sinotoksi. Ja tässä muutamia Suomessa ennennäkemättömiä ralliautoja. Piskuisen tuntuinen B-ryhmän Samba Rally ja A-ryhmän Alphasud Sprint. B-ryhmän Citroen Visat ovat suosittuja ralliautoja etelässä. Osa mukana olevista visoista oli nelivetoisia. Fiat Ritmo tekee uutta tuloaan Apart-mallillaan sekä A- että N-ryhmään. N-ryhmän Ritmo. Hei!
K6:lla 11 kilometriä pitkällä Dukilla. Tässä ensimmäisenä Budapieri. Toisena Kaponen. Henkka oli tällä ekolla jälleen 7. jäiden voittaneelle Kaponeelle 13 sekuntia. Tässä aakeilla linjoilla kaasutteleva Seratto oli kolmanneksi nopein. Ferrari on kansankielellä. Ferrarilla ehti viidenneksi ja Espanjan mestari hävisi Henrille jo 13 sekuntia. A-ryhmässä Ulla Strömberg on jäänyt EK3:lle moottorin rikkoonnuttua ja niinpä tässä tuleva Gine nimimerkillä ajava Opel Manta-mies oli tämän EK:n toisiksi nopein A-ryhmäläinen. Stefansson jäi Ginelle sekunnin. Ja tässä muutama pikkuluokan nelivetoisesitys. Lyhytperäiset autot ovat omiaan näillä paljolti kiviaitoja reunustamilla kapeilla teillä. Junioritiimin naiskuljettaja Aitken ajaa muuten Englannin saarella tosi lujaa. Tällä esityksellä olisi pitkä peräinen askoona saattanut lyhentyä puoli metriä. Ensimmäisenä päivänä ajettiin 16 erikoiskoetta ja johtoon on siirtynyt Budapieri paikallisen veikkausyhtiön sponsoroimalla Lancialla. Ero toisena olevaan Toivoseen on 2 minuuttia 1 sekunti. Kolmantena on Kaponet tasan minuutin Henristä perässä. A-ryhmää johtaa Fiat Ritmolla numero 14 startannut Noberasco. Auringon laskiessa paikalla olevilta rengastehtaiden autoilta. Kilpailussa mukana olevat autot on jälleen yöksi jätetty Park Vermeeseen vartiointiin. Kovasti on kuitenkin väki vähentynyt. Toiselle päivälle starttaa enää 34 autoa. On jälleen uusi kilpailupäivä ja ensimmäinen auto on startannut reitille 901. Ja tässä numerolla 2 Budapieri. Thank you.
perässä Caponen. Tällä EK:lla Henkka tekaisi pohjat 4 sekunnin erolla Budafieriin, joka EK:lle lähti ensimmäisenä. Siinä Opel Mantalla. Nimihän on Serbia. Tässä A-ryhmän voittaja Noberasco. A-ryhmän toiseksi nopeinta vauhtia tässä vaiheessa pitää Chine. Samba-ralliita tuodaan jälleen näyttävästi. Stefanssonin iso Volvo on käynyt hieman liian isoksi paikkapaikoin. Näkee pölyn sijasta syöksehtävän Opelin olevan suomalaisen. Tässä vielä olemme mukana ilman ongelmia. Kerran lipsahti automme kyljelleen ohitettuamme 2 edellä ajanutta seisovassa pölyssä ja menetimme sen hetkisen A-ryhmän 3. sijan. Jatkoimme kuitenkin EK19, jossa jäähdytti ja irtosi ja rikkoontui. Keskeytyspaikkamme on tämän talon alapuolella kulkevalla tiellä. Talon asukkaat kutsuivat meidät syömään ja juomaan ja tarjoilu oli runsasta. Tosi hieno kokemus. Meidän mässäilyssä ralli kuitenkin jatkuu. Juha Piironen nousee ahtaasta Porschesta jaloittelemaan ja noutaa AT-asemalta lähtöajan seuraavalle EK:lle, jonka Henri jälleen voittaa. Nyt näyttää Henri löytäneen oikean sävelen. Henkka vetää pohja-ajan toisensa perään ja niinpä hän ohittaa Budafierin ennen toisen rallipäivän päättymistä. Salanimellä Laki, aivan onnellinen kaveri, tulossa erikoiskokeen maaliin. Ja kuten huomaatte, auto on yksityinen, ei minkään tallin kustantama.
Kaverilla muuten oli samanlainen auto harjoitusautona. Tällaisella autolla voittaa Espanjassa mestaruuden. Niin on jälleen takana kaksi pitkää rallipäivää. Kolmas rallipäivä alkoi siis Henkan 18 sekunnin johdolla ja matkaan starttasi näin 25 autoa, tosin 20 autopiensilla vahvistettuna. Autopiensit ajattelivat oman kukkilpailunsa toisten perässä. Edessä on vielä 10 erikoiskohtaa ja tässä johdossa kaasutteleva Henkan toivottaa. Toisena tässä vaiheessa Budapier. Toutet-mainokset auton kyljessä ovat paikallisen veikkausyhtiön mainoksia. Kolmantena Capone Lancialla tupakkatehdas Westin mainoksilla. Rikoskoikku 36 odotetaan tässä mielenkiinnolla ensimmäistä saapujaa. Kuulisiko radiosta tai näkyisikö kiikareilla, kuka ensimmäisenä tulee? Ja Henkka on se sieltä. Hyvä Henkka, niin jututtelevat katsojatkin. Johto pitää. Budapierillä helikopteri peesaa koko ajan huollossa. Ja radio pauhaa koko ajan Kostasmerellä rallista. Helikopterikaan ei auta, jos autosta laukeaa moottori. Ja näin tapahtuu nyt toisena olevalle Budapierille pian tämän rikoskokeen jälkeen. Tuntuu kuin kilpailu olisi ratkennut Henkan voitoksi, mutta onko sittenkään? Vielä on muutama rikoskoe ajamatta. Ja autot ovat tosi kovilla, kuten tästäkin tiestä huomaa, tiet eivät ole kovin hyväkuntoisia. Harjoitusaikana, kun satoi runsaasti ja tiet urautuivat. Raskoritmolla. Henkalla on huolia. Huolto on valmiina tien varrella odottamassa. Kytkin ei oikein pelaa. Nyt on mentävä varovasti perille. Onneksi nyt toisen oleva Capone on vielä turvallisen runsaan minuutin perässä. Nyt kun kytkin kestäisi. Lähdetään varovasti. Vielä yksi erikoiskoe. Ja viimeisellä erikoiskokeella riittää yleisöä joka paikkaan. Puut ovat kysytympiä katselupaikkoja. Sieltä kun näkee pitkälle. Ja valokuvaajat ottavat rohkeasti valokuvansa. Ja Henkka tulee vielä tässä. Maaliin on enää muutama sata metriä. Budapierin lanssia ei kestänyt loppuun saakka, vaan muutama erikoiskoe ennen maalia moottori hajosi ja niinpä toisena tulee Capone, mutta kuitenkin selvästi Henrille jäi. Jaksoipa perillä muutama yksityiskuljettajakin, joista tässä yksi.
kaikkiaan reitin kohdallasi läpi ainoastaan 19 autokuntaa. Näitä 19 autoa olikin sitten sitäkin runsaampi yleisön määrä vastaanottamassa maaliin, joka sijaitsi jälleen Porto Servon satamalla. Ja sieltä lippuu Henri Toivosen Porsche ensimmäisenä maalikorokkeelle. Onneksi olkoon Henri Toivonen, hoidit EM-pisteet kotiin.